됐다. 더빗도. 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 Non vedo la merda, ho visto che ho perso, e hai visto un picco mio. Ah! Ah, po! Muori, muori! Hai visto, mica se ho... Sei di sottano! Che... Dama. Ah, mica hai visto, ah! Ho perso, ho perso, ah! Ah! Juokse! Ei vittu, jenkevä! Mee nyt vittu siitä! Minkään nyt satana! Tää tulla on ihan... Ovi! Mene, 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 mene! Ei vittu! Satana! Vittu! Mitä mä teen? Mitä mä teen? Se tuloo tänne päin, saatana! Ui vittu, mä kuolen oikeesti! Mene pois! Ui vittu! Ui vittu! Ui vittu! Se tuloo vittu! Okay, okay.